saatte mennä. Vangit karkaa! Ampukaa! Käski ampua pakenevat vangit! Kauan sota! Minulla on vanki ja se pitää viedä kenttäoikeuteen niin kuin virallinen käsky määrää. Päskälä sitä huoraa! Jos saat naida oikein kunnolla, niin unohdetaanko se kenttäoikeus? Olisi se hyvä tietää, ketä tässä viedään oikeuteen. Tänne tuodaan roskaväkeä veristen ruumiiden äärellä. Voidaanko sulla antaa armoa? Ja kyllä selvitään asiat, jos niissä on jotain selvitettävää. Ei saa tulla ketään. Ei se varmaan minua. Kuule nyt. Auttaisit itseäsi ja kertoisit, mitä oot tehnyt. Bereitet, so spät, durch Nacht und Wind. Miina Malin, se haluaa sinut. Teitä lupasi tuoda minut pois täältä. Se sinun naisesi on